Böö. Tää on nyt se video siitä Donut Labin mullistavasta All Solid State akku moduulista, joka he julkaisi tässä kuluneella viikolla. Ja mä en ole siitä tehnyt vielä videoa oikeastaan kahdesta syystä, tai ehkä kolmekin syytä. Ensinnäkin niin ensinnäkin se vaikuttaa liian hyvältä ollakseen totta. Ja siinä se onkin ehkä se suurin ongelma tässä, että kun ei anneta mitään todisteita huimien väitteiden perusteiksi. Mutta siis kun mä haluaisin olla pro-business, eli yrityksiä tukeva ja kannustava, niin kuin mä monta yritystä on täällä näillä mun videoillakin suomalaisia yrityksiä esitellyt, ja se on myöskin tavallaan mun tukemista suomalaisia yrityksiä kohtaan. Siis juurikaan, ei kovinkaan monesta, en tietenkään saa mitään rahallista korvausta tai mitään muutakaan korvausta, että teen vaan omasta mielenkiinnosta niitä yrityksiä kohtaan. Ja tavallaan myöskin kaikki autoesittelyt ja moottoripyöräesittelyt, niin nehän on myöskin tavallaan sitä tuotteen tukemista. Että jos mä en haluaisi jotain tuotetta, että se tukea, niin silloinhan mä en tekisi siitä mitään videota. Sitten alkoi kuulostaa silleen, että sen takia mä en ole tehnyt videota Donut Labista, koska mä en halua tukea sitä päinvastoin, mutta mä haluan kyllä, että tää onnistuisi, mutta tässä on nyt liian paljon kysymysmerkkejä. No sitten toinen juttu oikeastaan se, että Akkutohtorin kanssa, mä en voi sanoa, että mä olen muuta kuin esittänyt Akkutohtorille tyhmiä kysymyksiä liittyen Donut Labin akkuun, mutta Akkutohtori on siis tehnyt omalle kanavalleen tosi hyvät videot, nyt 2 kappaletta tästä aiheesta, ja siellä on menty kemiaa ja mietitty niitä superkondensaattoreita ja kaikkea mahdollista ja mahdotonta, niin mä en oikeastaan niin kuin siihen puoleen, mulle ei riitä kompetenssi eikä mulla ole mitään uutta kerrottavaa siitä, niin mä en halua toistaa näitä samoja asioita, jotka löytyy nyt jo kymmeniltä eri videoilta ja artikkeleista ja lehdistä ja kaikesta. Että varmasti niin se totuus selviää tässä lähikuukausina. Tai ainakin lisää uusia selityksiä, jos ei totuutta vielä selviäiskään. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Mutta siis nyt tässä on ne huimat väitteet on se, että se on todella tiukkaa pakattu All Solid State akku. Ja mikä nyt on sitten tämä All Solid State? Onko se kiinteän olomuodon akku, niin kuin tässä toivotaan, kovasti pidetään peukkuja pystyssä, että se olisi nyt oikea läpimurto. Mutta siinä on niin huimat ne väitteet, että ei nämä niin kuin asiantuntijat oikein purematta niele nyt näitä väitteitä. Ja myöskin just nämä väitteiden pohjalta, kun ajattelee, miten paljon se tulisi vaikuttamaan tähän meidän nykyiseen maailmaan ja kaikkeen, ei pelkästään autoihin, vaan koko energiavarastointiin, niin sen takia pitää olla kyllä aika paljon perusteitakin, että noin hurjia väitteitä alkaa latelemaan ilman todistusaineistoa. Mutta siis 400 wattituntia per kilo, se on noin tuplasti parempi kuin nykyiset akut. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että saataisiin puolet pienempiä akkuja. Puolet pienempiä, puolet kevyempiä. Tai sitten saataisiin tuplasti samaan akkukokoon nähden niin sitä kapasiteettia. Että sitten päästäisikin se 1500 kilometriä jo melkein joka autolla ilman välilatauksia. Tai voitaisiin ohentaa se, pistää puolet pienempi akku, saataisiin urheilullisimpia, kevyempiä autoja. Myöskin tähän Donut Labin keksintöön liittyy se mullistava tapa, jolla sitä akkua tehdään. Ilmeisesti joku niin kuin tällainen vähän silkkipainotyyppi systeemi, millä se valmistettaisiin. Nämä on kaikki siis osittain spekulaatio, koska he ei ole kertonut, mutta heidän omalla standillään siellä messuilla oli drone esimerkkinä, että siitä akusta voidaan tehdä minkä muotoinen tahansa, niin silloin se valmistustapa täytyy olla jotain tosi erilaista kuin mihin nykyään on totuttu. Vaikka se heidän demo
kenno oli semmoinen hyvin perinteisen muotoinen, mutta se nyt oli vaan ehkä esimerkki, että siitä se on helpoin lähteä. Ja myöskin varmaan kaikista kätevin muoto sellainen liuskamainen pussukka, kenno, pouch, kenno. No sitten oli se, että siinä ei ole litiumia, mikä on todella hyvä uutinen, jos näin on. Sitä ei tietenkään kerrota, niin mitä se sitten on. Mutta jos siinä ei ole harvinaisia maanmetalleja, niin sehän muuttaa kaiken. Jos se on saatavilla jostain helposti saatavilla olevista materiaaleista, niin silloin se on geopoliittisesti aika merkittävä juttu. Enää meidän ei tarvitse kaivaa niitä akkupaketteja, akkumateriaaleja sitten mun mökin takapihalta tai jostain muualta. Eli kaivosteollisuudelta putoaa osittain pohja pois. No totta kai tarvitaan vielä metalleja kuitenkin. Eikä olla sitten vaan kiinalaisten raaka-aineiden tai varassa. Tai sitten ehkä Trumpia ei enää kiinnostakaan Grönlanti, koska siellä sit niitä mineraaleja ei tarvittaisi, mitä siellä Grönlannissa saattaa. Se on niinku todella suuri juttu. Koko nykyinen akkukemia muuttuisi niinku yhdessä yössä täysin arvottomaksi oikeastaan, koska kuka nyt haluaa enää niin huonoja akkuja sitten. No varmaan tästä vielä palataan tähän kysymykseen, että kannattaako jäädä nyt odottamaan solid state akkua. Palataan siihen tuolla ihan lopussa. Sitten se on myös se uusi akkukemiakenno turvallinen, eli siinä ei ole enää mitään palamista. Eli silloin niitä akkuja voidaan sijoittaa kotonakin ihan mihin tahansa. Hintapuoli oli myöskin, että se on nykyisellään, kun lähdetään tuotantoon, niin se on samanhintainen tai halvempi kuin nykyiset kemiat. Eli jos ajatellaan, että 5-10 vuoden päästä, niin se on sitten todella paljon halvempi, jos se lähtöhinta on jo nyt niin hyvä. Eli se tarkoittaa sitä, että sitten niitä akkuja, joita on helppo valmistaa, ne on kevyitä ja pieniä, halpoja, niin niitä laitettaisiin sitten ihan joka paikkaan. Ja jos niitä pystytään vielä muotoilemaan aika vapaasti, niin silloin niitä voidaan todellakin laittaa ihan joka vehkeeseen. Eli tavallaan sitten se energian varastointi niinku pirstaloituu ja mä en edes osaa kuvitella, mitä kaikkea siitä niinku voi sitten seurata. Mutta käykää kommentoimassa, mitä ajatuksia toi herättää teissä. Ja sitten oli yksi tärkeä juttu oli kans tää lämpötila-alue, -30–100, ja se oli nyt vasta tähän asti testattu lämpötila-alue. He itse sanoi, että voi olla, että se on laajemmallakin alueella vielä ihan käyttökelpoinen, mutta se on nyt mihin tähän asti on ehditty testata. Eli sekin kertoo vähän siitä, että ollaan todella alkuvaiheessa. Mutta sehän nyt tietysti ratkaisisi monta ongelmaa ja myöskin siinä heidän esittämässään videossa näytetään, kun sitä pussikennoa siinä ladataan ja se lämpötila nousee vaan 60 asti sen huiman lataustehosta huolimatta. Eli se ei niinku tarvi sellaista aktiivista jäähdytystä ja sehän tulee taas niinku myös vaikuttamaan todella merkittävästi. No esimerkiksi nyt autoissa sitten niin ei tarvikaan enää niitä jäähdytyskennoja sinne akun sisälle. Taas lähtee komponentteja pois. Turhia komponentteja saadaan akkupaketit paljon yksinkertaisemmiksi ja robustimmiksi. Niin se tietysti halventaa toivottavasti niitä sähköautoja tai täytyy halventaa niiden hintaa myös sitä kautta, koska ei tarvita sitten alumiinia jäähdytysripoihin, putkistoja, kaikkea mitä siihen jäähdyttämiseen liittyy. Tai sitten niitä voidaan ehkä pakata vähän tiiviimmin vielä sen takia, koska sitä jäähdytystä ei tarvita niin paljon sitten jossain muissa sovelluksissa. Ja sitten yksi aivan mieletön väite kestäisi 100 000 lataussykliä. Jos nykyiset kemiat kestää sen 3000 sykliä, niin tämä olisi nyt sitten niinku kertaluokkaa parempi. Niin se kuulostaa aika kovalle väitteelle, mutta jos se olisi joku kondensaattori, niin silloinhan se olisi itse asiassa jopa alakanttia, koska kondensaattorit kestää jopa miljoonia syklejä. Mutta luultavasti se on voi olla jotain siltä väliltä. Kondensaattorin ja akun yhdistelmä tai jotain. Mä en osaa siihen sanoa sen tarkemmin. Jätän sen akkutohtorin huoleksi kertoa sitten ne kemiat ja tekniset toteutukset siellä akun sisällä. Mutta mitä se tarkoittaa se 100 000 sykliä, niin se tarkoittaa sitä, että joku oli vissiin laskenutkin, että jos se nyt on se 3000 sykliä vastaa 1 000 000 kilometriä sähköautolla, niin se on sitten niin kuin 10 miljoonaa kilometriä.
Eli ei käytännössä millään pystynyt laitteella ajamaan, että se olisi niin kuin kuolematon se akku. Kuolematon akku. Aika kova väite. Eli periaatteessa sitä voitaisiin käyttää niin kuin kymmeniä. Tai sitten se akku voitaisiin aina siirtää seuraavaan. Siinäkin on, niin kuin, mä en pysty taaskaan ajattelemaan, mitä kaikkea siitä voisi pelkästään seurata. Ja yksi erittäin tärkeä väite myöskin oli se 5 minuutin lataus. Meinasin jopa unohtaa tämän, koska näitä huimia väitteitä on niin monta, että jo pelkästään tämäkin olisi ollut sensaatio, että 5 minuutissa pystytään lataamaan. Sen todisteeksi oli pieni videokin siinä, jossa näytettiin, kuinka se siinä latautuu noin 10-80%. Samalla oli se lämpötilan nousu näytetty, joka oli kohtuullisen maltillinen. Et esimerkiksi Teslahan pyrkii lämmittämään akkunsa sinne 55 asteeseen tai yli 50 asteeseen. Ja tässä näytettiin, että se ilman mitään aktiivista jäähdytystä tai lämmitystä niin nousi maksimissaan sinne 60 asteeseen sen 5 minuutin aikana. Käytännössähän se olisi niin kuin polttomoottoriauton tankkaamista vastaava aika silloin. Mä en itse ehkä koe niin suurena, vaikka se on merkittävä parannus tietysti sekin, mutta mä en ole kokenut ehkä noita taukojen pituuksia, lataustaukojen pituuksia pidemmilläkään matkoilla mitenkään rajoittavana tekijänä, koska kun nyt ajetaan pidempään matkaa, niin se ihminen tarvii kumminkin vähän bio- ja ruokataukoa. Mutta totta kai, jos 5 minuutissa pystyisi aina jatkaa matkaa, niin käytännössä sehän poistaisi kaikki sähköautoilun niin sanotut ongelmat, että sitten se olisi kaikin puolin yhdenvertainen polttomoottoriauton kanssa. Et ihan pelkästään yksikin näistä, onkohan näitä nyt 5 tällaista kovaa väitettä, niin yksikin näistä jo riittäisi tekee siitä mullistavan akkuutuuden, mutta nyt kun kaikki ominaisuudet on uskomattoman hyviä, niin vähän siinä tietysti hälytyskellot alkaa soimaan, ja varsinkaan ilman todisteita heitettynä nämä väitteet, niin ne on kovia väitteitä. Ja se myöskin, että ei oikeastaan mitään huonoja puolia ole vielä löytynyt, mitään sellaisia heikkouksia, mikä voisi sitten olla tämän kääntöpuoli. Koska kaikilla tekniikoilla ja asioilla on aina 2 puolta, että jotain huonoa tässä täytyy olla tai sitten sitä ei ole. No nyt sitten varmaan joku miettii, että en mä nyt kyllä osta sitten sähköautoa, koska kohta tulee Donut Labin Solid State akut, niin ei kannata ostaa tässä vaiheessa mitään sähköautoa. No sen verran mäkin tiedän tuotekehityksestä, että se, että ne olisi nyt jossain massatuotantoautossa, kun tällaisessa ihan kansanautossa, niin se, vaikka nyt se tehdas tekisi heti sen päätöksen, tai valmistaja, että he ottaa tämän kennon käyttöön, vaikuttaa sille, että se kennon tuotanto on vielä ihan alkutekijöissä. Eli nyt he on puhunut, että se tulee tämän vuoden Q1 noihin Vergen moottoripyöriin. No sehän kuulostaa tietysti hyvälle, että nyt se on jo tuotantomallissa se akku, mutta jos Vergen liikevaihto oli noin 1 miljoonan verran, oliko se 24 vuonna, se tarkoittaa, että ne myy noin 30 moottoripyörää. Eli vaikka se nyt olisi siitä vähän kasvanutkin, ja varmasti onkin, ja toivottavasti onkin kasvanut se volyymi, jos puhutaankin vaikka 100 moottoripyörästä vuodessa, niin ne akkukennot, ne 100 kennoa varmasti pystytään tekemään sitten hyvinkin alkeellisessa tai pienissä tehtaissa tai laboratorioissa, mutta sitten kun aletaan puhumaan niinku 10 tai 100 tuhansista, niin sitten ei enää ihan niinku polven päällä niitä pystytä tekemään. Eli se tulee kestämään vuosia, ja suuret valmistajat joutuu jo ihan niin kuin vastuukysymysten vuoksi niin itse testaamaan sitten ne vielä todella huolellisesti, että siinä ei nyt ihan riitä tommoset testit, mitä tähän mennessä on näytetty toteen, niin ei ihan noin kevyen perustein ei varmasti ole minkäänlaista tuotantomallia suurille valmistajille tulossa. Mutta että vaikka kaikki menisi hyvinkin, niin se on, mä sanon, että aikaisintaan 5 vuoden päästä se olisi jossain autossa käytössä. Ja nythän varmasti ensimmäiset
valmistajat, jotka sen ottaa käyttöön, niin on niitä, jotka haluaa sitä ehkä keveyttä, eli urheiluautovalmistajat. Niin kuin siellä heidän standilläkin taisi olla joku auto, mä muistan oliko siinä nyt enemmänkin ne Donat-moottorit esittelyssä, mutta voisin kuvitella, että joku piensarja valmistaja pystyisi nopeasti ottaa sitten tämmöisen käyttöön. Ja koska se on vaan piensarjoissa kymmeniä tai enintään muutamia satoja vuodessa, niin silloin se toimisi hyvin myöskin sen skaalan perusteella. Mutta pitkä on matka vielä siihen, että se olisi tässä meidän autossa semmoinen solid state akku, että sanoisin, että tässä ehtii ajaa vielä pari tällaista perinneakku loppuun, tai ei nyt loppuun, mutta sen 3 vuotta, jos on se vaihtosykli vaikka itselläkin, niin ehtii varmaan pari sukupolvea tässä ajaa vielä ennen kuin sitten solid state olisi kansanautossa. Että sen takia ei kannata ainakaan jättää sähköautoa ostamatta, että nyt jotain mullistavaa olisi tulossa. Pitkässä juoksussa on vielä se, että se olisi todellisuutta ihan peruskuluttajille. Tässä oikeastaan niin kuin mä näkisin, että tässä on niin kuin 99% todennäköisyys, että tämä ei tule toteutumaan. Mä en sano huijausta, koska mä uskon, että tekijät varmasti aidosti uskoo siihen omaan tuotteeseensa ja kehittämiseensä ja kehittämäänsä tekniikkaan. Mutta siinä on vielä aika paljon epävarmuustekijöitä. Mä sanoisin, että on 99% todennäköisyys, että tämä ei tule onnistumaan, mutta se 1%kin, jos se sitten kuitenkin onnistuu, niin se potentiaali on niin valtava, että mä en pysty edes kuvittelemaan. Siis se on varmasti niin kuin satoja, ellei tuhansia miljardeja sen arvo, koska ei kukaan enää haluaisi sitten noita NMC- tai LFP-kemioita mihinkään vehkeeseen, jos tommosilla spekseillä saa sitten samaa hintaa auton. Et se potentiaali on niin suuri, mutta tämähän on niin kuin jokaisessa startup-yrityksessä nyt varmasti tällaisessa korkean teknologian startup-yrityksessä, että ne, jotka siihen sijoittaa niihin yrityksiin siinä hyvin alkuvaiheessa, niin tietää sen, että ehkä vaan joka 15 firma tulee onnistumaan. Ja ne sijoittaa silti niihin 15 firmaa, koska se on vaan niin kuin todennäköisyyslaskenta, että sitten se yksi firma niistä 15 saattaakin palauttaa sen sijoituksen 1000-kertaisena tai 100 000 kertaa. No tässä tapauksessa täytyy olla kyllä todella suuri se potentiaali. Mutta mä näen kyllä tässä sellaisen ison mörön siinä, että tälle kävisi vähän samalla lailla kuin jos tämä nyt saadaan toteutumaan ja tämä on sillä kaikilta osin totta tämä Donut Labin akku, niin mä pelkään sitä, että sitten tulee joku iso öljy-yhtiö ja lyö Donut Labille 100 miljardia käteen. Voi olla, että vähemmänkin riittää, voi olla, että miljardikin riittää. Myykääs nyt kaikki oikeudet meille. Ja siinä vaiheessa voi olla vähän vaikea kieltäytyä, varsinkaan jos siinä kohti energiayhtiö sanoo, että tulemme ottamaan tämän käyttöön, että koko maailma pelastuu nyt tämän takia. Ja sitten siinä voikin käydä niin, että he pistää sen vaan pöytälaatikkoon ja jatkaa edelleen sitä öljymyyntiä samalla lailla kuin kävi sille vielä sähköautolle 90-luvulla. Että tässä on mielenkiintoisia aikoja eletään kyllä, että tästä varmasti kuullaan vielä lisää paljon ennen niitä ensimmäisiä Verge-moottoripyörän toimituksia, joita sitten pitäisi maaliskuun loppuun mennessä alkaa tapahtumaan. Ja mä oon kyllä jopa miettinyt, että jos mä saisin nyt ton mun Rotta-Avantin myytyä, niin mä voisin niillä rahoilla ostaa sitten tilata sellaisen Verge-moottoripyörän. Mä en tiedä, että haluaisinko mä heti purkaa sitä paloiksi, mutta olisihan se nyt aika hieno omistaa maailman ensimmäisiä solid state sähköajoneuvoja huikeilla ominaisuuksilla. Oikeastaan tämä video olikin nyt vaan Avantin myynti-ilmoitus. No ei vaan. On siis kyse tosi kovista väitteistä ja jos ne pitää paikkansa, niin ihan maailman mullistavasta keksinnöstä. Sitten niin tämä unohtui vielä kokonaan sanoa tämä energiavarastointi. Että jos saadaankin sitten 3-kertainen kapasiteetti jostain energiavarastoista samalla hintaa, niin sehän tulee ihan mullistaa taas
koko tämän energiasektorin. Et sitten tuuli- ja aurinkovoima on hyvinkin järkevää sen jälkeen. Ja voisi taas ajatella, että jossain Afrikassa siellä ei ole taas tätä infraa, mutta ei sitä infraa tarvita sitten siihen sähkön siirtelyyn, jos on noin edullisia ja hyviä akkuja. He voi siellä paikallisesti sitten säilöä sitä energiaa. Meillä on nyt vielä 3 kuukautta aikaa ajatella, että tämä kaikki on totta ja tämä kaikki tulee onnistumaan. Ja tästä saadaan Suomelle uusi Nokia. Voi olla, että aika moni meistäkin niin sitten siirtyy jollain tavalla, jos tämä pysyy suomalaisomistuksessa, niin voisi jopa saada duunia sieltä tai jollain muulla tavalla sitten osallistuu tähän arvoketjuun, mitä tämä uusi akkuteknologia voisi mahdollistaa. Mutta käyhä kommentoimassa. Voit kommentoida sitä, että uskotko tämän olevan totta, mutta myöskin vähän miettii sitä, että mitä jos se on totta, niin mitä siitä seuraa. Mitä kaikkea hyvää siitä seuraa ja mitä huonoa siitä voi seurata. Mä en nyt hirveästi keksinyt siitä mitään huonoja juttuja. Ja sitähän se ei tietenkään vähennä energian kulutusta, päinvastoin se voi lisätä sitten energian kulutusta, koska sitten se on niin edullista se varastointi, kun tuu kaikkia maailman ongelmia sekään pelastamaan tai parantamaan, eikä ilmastonmuutosta tuu poistamaan. Mutta monen asiaan tulisi kuitenkin helpotusta ja halvennusta ja saataisiin parempia sähköautoja. Tavallaan toi sähköauton suunnittelukin menisi varmaan aika lailla uusiksi, koska nyt tämä nykyinen skateboard-ajattelu, eli se akkupaketti on sen auton suurin ja komponentti ja sen ehdoilla sitten pitää tehdä se koko auto. Niin sitten jos voitaisiin palata enemmän siihen polttomoottoriautomaiseen suunnittelutapaan, sitten se onkin se akkupaketti vaan sen tankin kokoinen enää. Tai sitten se voitaisiin jotenkin printata sitten hyvinkin pieniin tai vaikka lattiapeltiin suunnilleen, että se on vaan muutaman sentin paksu. Tulisi kyllä mullistaa varmaan myöskin sitten sitä auton suunnittelua ja voitaisiin taas päästä 1 pykälä eteenpäin ennen seuraavaa suurta keksintöä. Sitten, että jonkun verran on myöskin mediaa arvosteltu siitä, että media on ottanut hyvin pessimistisen asenteen nyt tähän, vaikka pitäisi olla iloinen siitä, että Suomessa on tehty tällainen hieno keksintö, joka voi mullistaa maailmaa, mutta kyllähän median pitää olla kriittinen ja tutkia, jos ei lähde itse niitä perusteluita koville väitteille pystyy kertomaan, niin sittenhän niitä koitetaan etsiä. Että siinä voi kyllä sitten miettiä, että kenen puolella se media on. Ja jos joku yrittäjä nyt sen takia lopettaisi sen yrittämisen, että media on heitä vastaan, niin sitten ei kannata lähteä ollenkaan yrittäjäksi. Että se on ehkä niitä pienempiä yrittämisen ongelmia. Tulokset puhuu aina puolestaan, että ei muuta kuin faktaa pöytään, niin kaikki lässytys loppuu siihen. Mutta joka tapauksessa Donut Lab on tehnyt kyllä hienoa työtä tämän markkinoinnin osalta, että ihan käsittämättömän pienellä budjetilla on taas saatu aikaan suuri vaikutus. Jokainen tekniikan ja sähköalan media on varmasti noteerannut tämän uutisen ja tuotteen. Hatun nosto heille siitä puolesta. Ehkä niin paljon mä uskon tähän Donut Labin uuteen mullistavaa akkuun, että mä uskallan sanoa, että jos se on totta, niin mä syön hatullisen, ei paskaa, vaan donitseja. Mutta ehkä tässä nyt oli riittävästi meikäläisen 5 pennin lässytysaiheesta. Käy kommentoimassa, mitä ajatuksia herättää, jos Donut Labin Solid State akku onkin totta. Käy sillä kulmalla kommentoimassa, niin katsotaan millaisia kommentteja saadaan. Kiitos kun katsoit. Käyhä tilaamassa kanava, jos et ole vielä tilannut. Varmaan palataan aiheeseen sitten, kun jotain todellista on tapahtunut ja faktoja on lyöty pöytään. Eli käy tilaa kanava ja palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi!